Kungalle. Opara. Sale yltää vielä tuikkaamaan palloa Oparalla ja sitten on keskitysmahdollisuus Demoserilta ja hänellä ainakin pelihaluja näyttää riittävänä. Usman Sale. Sale lähtee kääntämään maata pitkin 16 Nurmosta. Nurmos, joka tuli keskiviikkona onkaotteluissa vaihdosta kehi ja pääsi välittömästi todistamaan. Opara pystyy ohittamaan Rico Finnesin. Opara keskitystä boksiin. Kakkospallo tulee Ikoselle. Siitä olisi voinut jo laukata yhden maalinkin iskemään aseulupaidassa niin ikään yksi maali tältä kaudelta. Merkintä. Se oli keltainen kortti neljännellä peliminuutilla, kun 12 minuuttia hetken kuluttua täyttyy. Michael Okumbaro Anderille, sitten Nurmos. Jokelainen kyttää paikkaa keskustassa, lähtee sitten juoksemaan myöskin sinne linjaan. Laki Opara löytää syötölään Sairan. Sale. Yksi. Tällä kertaa Lepolla liukastelee avauksen kanssa ja pallo päätyy Laki Oparalle. Jokelainen. Raitte. Nyt hyvä pystypallo Oparalta ja Usman Saleella on tilaa tulla aina sinne 16 kenttäpuoliskolle. Opara. Vasemmalla on tilaa Ölander. Aseolulla on ollut siis vaikeuksia maalinteon kanssa. 7 viimeiseen otteluun ainoastaan 2 täysosumaa. Nikolas Saira ja Denis Salanovic maalin tekijöinä. Ja ei ollut kaukana, että se paras maalipaikka. Se syntyi tovi aikaisemmin vierasjoukkue KTP:lle. Matias Paavolan hyvästä keskityksestä Antti Mäkijärvi pääsi puskemaan, mutta niin ihan ei niin nopeasti päässyt. Ölander palloa pelin laittoa, mitä olisi ehkä halunnut. Brighte Moser. Hieno chippi. Chippi sinne Laki Oparalle. Oparan keskitys. Siinä on päineen välissä Mohamadu Sissoko. 18 vuotta on Ikosella ikää, kuten Suutarillakin, joka tänään siis liigadebyyttiä tekee. Sale. Jättää pelivälinen Oparalle. Saa kuitenkin takaisin Brighte Moser. Avaamaan maalihanansa. Kauden viimeisessä ottelussa. Ja se Oulu on tutus. Sale tulee vastaan. Jakaa palloa Laki Oparalle. Tänään siis kaksi verroin onnea Aseulun kokoonpanoksi. Kaikki pelaajat siellä 16 sisällä, Ikosta ja Ölanderia lukuun ottamatta, etu tolpille tulee. Lepola käy sen nyrkkeilemässä. Uutta palloa boksiin ja siinä on sitten jo paikka, josta nigerialaispuolustus Oulun tasoihin. Kulmapotkun jälki tilanteesta. Opara jää siinä ehkä vailla varto Lepolakaan. Voi KTP maalilla yhtikäs mitään. Ja Opara on sivuraja heittoa linkoamassa sinne boksiin. Se tulee kuin tuleekin onni suuri Liimatalle. Liimatta ei lähde tuosta kuitenkaan kokeilemaan täysosumia. Opara kääntää takaisin maalille. Avausjaksolla ottelun alkupuolella. Osumaa nimenomaan Onni Suutarista. Sitten erikoista. Hyvillä syötöillä avautuu väylää oikeasta laidasta. Laki Opara kuljettaa nyt hyvää vauhtia. Lähtee sen jälkeen laukumaan, mutta laukaus kilpistyy. Mohamadu Sissokon. Kokkaa sen KTP-toppari. Penkkien edustoilla päävalmentajat Ricardo Duarte sekä Teemu Kankkunen. Omiensa otteita seuraavat.
Panostahan tässä ottelussa ei enää ole. Sarjat ja sijoitukset, ne ovat näiden joukkueiden osalta jaetutko nyt. Loistava pystypallo. Opara. Oparalta hyvä syöttö Otso Liimatalle ja Sissoko ei tätä pysty katkomaan ja siinä. Laki Opara pääsee jälleen tulemaan pallon kanssa. Usman Sale. Aikainen kesketyssaira on siellä luukulla ja sitä tulee tänään kymmenkunta minuuttia. Opara. Jatkaa palloa Saleelle. Tässä, annetaanko tässä vielä Sairalle lisää mahdollisuuksia? OJK. Sale. Pujaa siinä ensimmäisen pakin. Yrittää sitten pelata vapaaksi. Aukasta ei perille asti saada. Ja nyt pääsee KTP vapaasti iskemään vastaan. Hyvin sieltä tulee nopeasti kuitenkin kalli.